Oli kova laista. Eikö se ollut kauhean alkoholia? Toisessa edessä oli aika... Hyvä iltaa aloittaa lehtetilaisuus. Sitten hyvin lopussa. Sitten kova peli, totesi Raimo Summanen, kun kätteli Pekka Tirkkosta. 3 pistettä Lappeenrantaan, lukemin 2-1. Kommentit pelistä. Oli kyllä hyvä jääkiekko-ottelu. Kova ottelu tähän vaiheeseen kautta. Ja molemmat jengit laittoi kaiken likoon ja erät on pienet ja hävittiin hyvälle joukkueelle. Mutta niin voi sanoa, että oli 2 tosi hyvää jääkiekko-joukkuetta jäällä tänään. Sillä ilmeellä, miten molemmat joukkueet pelassa, harmittaa vaan tietysti, kun hävitään peliin. Mutta niin hyvälle ei ole häppeä hävitä. Kiitos. 2 hyvää jääkiekkojoukkuetta ja 2 erinomaista maalivahtia teillä, kuten myös Saipalla. Kyllä. Ei mitään kommentoitavaa siihen työskentelyyn. Nuoren miehen teidän maalivahti työskentelyyn. Siellä oli molemmilla joukkoilla, niin kaikki kyllä lunasti paikkansa mulle. Kiitos. Ja Peksi, onnittelut isosta voitosta. Aika ennenaikainen joululahja näin jo runsas viikko ennen joulua. Luonnollisesti erittäin hyvin mennyt kauksi ja nyt sitten voitto tähän, niin ei voi muuta kuin olla tyytyväinen. Kommentit pelistä. No ilman muuta. Että se, totta kai tuolla kopissa aika mahtava fiilis, että tästä on hyvä lähteä huomenna pikkujoulun viettoon. Joukkue on se ansainnut tuota, niin oli, Rami sanoi, niin todella kiivas, tiukka peli oli ja etenkin toisessa oltiin todella ahtaalla kyllä, että onneksi siitä selvittiin, vaikka HIFK sai sen paha paikkaa, sen maali siinä erään loppuun, niin sitten meitä kuitenkin aksettiin uskoa, ne oli usko ja tahdon voitti, sitten on viimeinen, löydettiin kolmanteen erään kuitenkin se paras erään vielä tuota rutistus ja tuommoinen niin ohjurin maali siihen nyt kuvasta kuitenkin tämä peli ja tuommoista taistelupeliä, niin, mikä tehtiin siihen loppuun. Niin. Mutta loppuun asti ja todella kova taistelu oli ja hienosti jätkät loppuun asti taisteli ja mitään. Kyllä, tässä voisi kehua vaikka ketään, mutta otan nyt tuossa kuitenkin Joni Suutari, Kalle Maalahden ja Onni Toivasen. Ihan oikeasti Omakylän pojat sillä neloskentässä ja Kalle vielä sentterinä ja hoitavat hommansa niin kuin pitääkin. No joo, 10 peliä paitta nyt tuossa tullut ja pelannut ja hienoa, että on saanut hyviä kokemuksia. Tällaisiakin kokemuksia, tämmöiset pelit sinähän oli jätkille, niin todella arvokkaita. Hyvä juttu, että pojat on vastannut haasteeseen. Ja tarkoitin sitäkin myös isolla voitolla, koska IFK:lla on erinomainen ylivoima, alivoima, 8 ottelun putkeen voittaneena ja todella kovalla itseluottamuksella tänne tuli, mutta näin vaan kävi. Just näin, että kyllä siinä haasteena tai tavoitteena tuossa ennen peli oli meille. Tiitti todella hetkellä hieno voittoputki alla ja liikaa tehokkainta ylivoimaa pelannut ja oliko toi paras alivoima tällä hetkellä, että niin erikoista nyt pelaaminen huippuluokkaan ja näin poispäin. Niin niihin koitettiin tavallaan, niin kuin, että niissä meidän pitää voittaa tänään. Ja ei tainnut tulla ylivoimaa, eikä alivoimaa, mutta niin kuitenkin niin ainakin nollilla niissä päästiin. Sekin oli kuitenkin iso juttu meille. Hyvä, kiitoksia. Kysymykset? Kiitos.